Joo, tässä taas. No, kaikki on sallittu rakkaudessa ja sodassa kai sinänsä. Ja tässä on nyt tällaista vanhaa temppua, mitä Venäjä on yrittämässä Ukrainassa. Ainakin Britannian ulkoministeriön mukaan tällaista on tapahtumassa. Että tällaisia tietoja, että useita ukrainalaispoliitikkoja, jotka on entisiä, on pitänyt yhteyttä Venäjän tiedustelupalveluihin. Ja tässä on mukaan, että osa on myös sotkeutunut Venäjän suunnitelmiin hyökätä Ukrainaan. Tässä olisi ajatuksena niin kuin saada mieluinen hallinto Ukrainaan. No, mitä voi sanoa? Että mikä yllätys ole. Tämä on ihan normaalia käytäntöä, mitä on tekeillä sinänsä. Ehkä tässä on, vaan tietysti Britanniassa saadaan hienoja lehtiotsikoita ja muita, ja onhan tämä ihan normaali tilanne tässä vaiheessa. Alun perinhan Ukrainan sota lähti siitä liikkeelle, tai no, siinä kun Ukrainassa ne heitti pois venäjämielisen johtajan, kun se oli vähän korruptoitunut, kääntänyt ja sitten ajoi Ukrainaa vähän liikaa Venäjän syliin, niin kansa ei oikein tykännyt sitä ja päätti vaihtaa se ja se joutui pakenemaan pois maasta. Ja sitten tuli vähän länsimyönteisempi ja Venäjä päätti ottaa Krimin ja vähän itäistä Ukrainaa. Tosi ei saanut kaikkea ja homma vähän meni jäähän tässä vaiheessa sinänsä. Eli tässä on sinänsä ihan normaali tilanne. Aseellisesti yritetään siinä mahdollisesti joukkojen rajalle, painostuksella ynnä muita vasta kyberhyökkäyksiä, jotka nyt yritetään lamaannuttaa sitä. Ja sillä perinteisellä korruptiolla ja muita vastaavaa, mutta tämä perinteinen tilanne on aina toiminut parhaiten. Ei tarvi vallata maata, jos sinne saadaan mieleinen johto. Onhan Suomellakin tästä tuttua tilannetta, olihan meillä Kekkonen 27 vuotta, vaikka presidenttikaudet ei kai pitäisi näin pitkiä olla, mutta nämä poikkeuslakeja ja muita tehtiin sinänsä. Eli ei tässä nyt mitään uutta auringon alla missään tapauksessa ole. Eli tässä oli mielenkiintoista sinänsä, että tässä oli itse asiassa nimettykin se henkilö, joka on kuulema tällainen potentiaalinen Venäjän ehdokas, joka on Jehvan Murajiiv. No, en nyt tiedä sinänsä. Tässähän oli kai, että siellä oli joku, menetti paikkansa parlamentissa 19 vaaleissa ja ei ylittänyt 5% äänikynnystä ja TV-kanava, jota Ukrainan viranomaiset on yrittänyt sulkea, koska se lähettää kuulemma venäjämielistä propagandaa. No, tiedät tästä. No, mutta tässä on tietysti hän on vähän kommentoinut tässä, että kai siinä, että eihän Venäjä on kuulemma takavarikoinut sen omistuksia, että ei, tämä on aika epätodennäköistä, että mä olisin ukkohallituksen johtaja. Mutta tai no, hänen isänsä yrityksen varat on takavarikoitu Venäjälle. Ehkä se antaa takaisin, jos siitä tulee johtaja. Tiedä häntä. Tämä on tällaista sodan sumuja. Ja luultavasti tämä vuodettiinkin julkisuuteen tietyllä tavalla, että nyt tätä johtajaa ei pysty ainakaan niin helpolla vaihtamaan, jos Venäjä nyt oikeasti hyökkää tai yrittää vaihtaa Ukrainan johdon sinänsä, että no, nyt se ei voi laittaa tätä ehdokasta ainakaan, koska sitä vähän julkistettiin. Tai ainakin se on vähän, niin kuin vähän liian selvää, että kun on ennustettu näin. Mutta tämä kai kuvaa, täytyy tietyllä tavalla myöntää, että ainakin on valmistauduttu, että Venäjä tekee monia suunnitelmia, no tyhmiähän ne olisi sinänsä, jos ei tehtäisi tällaisia monitaajuista suunnitelmia, että kun maa on valittu, täytyy olla seuraava johto ja muuta vastaavaa, jos tällaista joo, niin siinä on aina riski, että tulee hemmetinmoinen sotku. Ja sotkua tulee joka tapauksessa, mutta katsotaan miten käy. Mutta ainakin näyttää siltä, että niin kuin mä puhuin, että EU ei näytä välittävä Saksaa ja ainakaan sinänsä se tarvii Venäjää Kiinaa vastaan ja varmaan muu EU aika vahvasti seuraa tätä ja Venäjän kaasua ja muita vastaavia, joten heitetään se Ukraina susille tässä vaiheessa. Ja no, Venäjä nähtävästi on oikeasti valinnut jo seuraavia Ukrainan johtoja sinänsä, että hei, ei kokki helppoa. Annetaan vaan homman tapahtua. No, katsotaan minkälainen sotku on tulossa. Tässä on nyt kai aikaa vielä, sinänsä jotkut sanoivat, että se helmikuun loppupuolella, että 10-20. päivä jotain tapahtuisi. Katsotaan, mitä on. Tässä on kuukausi aikaa, 4 viikkoa. No, siinä vaiheessa tiedetään enemmän. Toivotaan. Toivotaan, ettei nyt tästä tuliska mitään, että on pelkkää uhkailuja ja muuta, ja saadaan jonkinlainen neuvottelutulos tai muuta, mutta alkaa näyttää jo vähän ikävältä. Tässä kaikki. Jatkuu.